Homma, kuulkaa. Eipä tullut mieleen. Otetaan toinen kysymys ja toiset pelaajat, olkaa hyvät. Raisa ja Jukka. Kysymys on toinen ja kuuluu. 5 yleisintä vastausta haetaan niin kuin aina, yksi kerrallaan. Mainitse jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Raisa. Meikkaaminen. Meikkaaminen, 100 ihmistä sanoo. Se on rasti, yllättäen, ei ainakaan löydy 5 joukosta. Jukka, jotakin mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Miehet. Miehet. 100. Ei muuten ole! Kyllä meitä voi vastustaa näköjään. Hanna, jotakin mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Herkkuja. Mitä herkkua se on? Siis karkkia ja suklaata. Karkkia ja suklaata. 100 ihmistä sanoo. Suklaa löytyy sieltä! Pelaatte, passaatte? Pelataan. Mennään takaisin omille paikoille. Ja punaisten puolelle Pipsa. Ketkä olette? Mistä tulette? Miksi olette täällä? Olemme työpaikkajoukkue Helsingistä ja toimimme sijoitusalalla. Selvä. Vieressäni on Raisa. Moi Raisa, vielä Moi. kerran. Seuraavana Hanna. Moi Hanna. Moi. Sitten on Mika. Moi Mika. Terve, terve. Ja viimeisenä siellä Sini. Moi Sini. Moi. Ja Helsingistä, sen sä sanoit jo, sitten mennään pelaamaan. Eli Hanna vastasi jo ja on Mika vuorossa. Kysymys on toinen siis ja se kuuluu. Jotakin mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Shoppailu. Shoppailu. Mitä sä luulet, että ne shoppailee? Kaikennäköisiä vaatteita. Kaiken näköisiä vaatteita, sanoo Mika, ja sulla on ilmeisesti kokemusta tästä asiasta. Arvaa vaan. Oletko joutunut sen uhriksi mahdollisesti? Näinkin voi sanoa. Näinkin voi sanoa, eli vaateshoppailu ja 100 ihmistä sanoo. Vaateshoppailu, se on siinäkin. Sini, edelleen siis jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Timantteja. Timantteja. Diamonds are forever. Ja 100 ihmistä. Kyllä korut ja erityisesti timantit siinä. Pipsa, 2 vastausta puuttuu taululla. Jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Kauniita kenkiä. Kauniita kenkiä. Imelda Marcos. 3000 paria. 100 ihmistä sanoo. Ei ollut mikään Markoksen systeemiä. Raisa, vielä kerran jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Liikunnan harrastamista. Liikunnan harrastamista. 100 ihmistä sanoo. 2 rastia ruudussa, Team Nisset, päät yhteen, menkää miettimään, kuunnelkaa mitä Hanna sanoo. Hanna, nyt täytyy skarpata jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Lapsia. Lapsia. 100 ihmistä. Nyt 100 rastia taas kerran. Team Nisset, tulkaa takaisin. Mari ensimmäisenä ehdottaa. Toinen kysymys, jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Hajuvettä. Hajuvettä. Jouni. Viiniä. Viiniä. Suski. Kukkia. Kukkia. Jukka. Kukkia. Kukkia ja Jenni. Yksin olet. No mä otan ne kukat. Sä valitset kukat. 100 ihmistä sanoo. Kukat on siinä! Varastaminen onnistuu, onneksi olkoon pisteet teille. Ja paljastetaan ensi alkuun puuttuva vastaus numero 2. Hajuvesi, sekin tuli tällä puolella. Sisäpiirillä toistaiseksi 0 pinnaa, mutta reilut aplodit heille kuitenkin. Ja Team Nisset, se on 99. Oikein hyvä. Puolessa välissä ollaan ja jatketaan aivan kohta tuplalla ja triplalla. Tervetuloa takaisin. Puolessa välissä ollaan voitto kotiin peliä ja vuorossa on siis tuplakysymys ja kolmannet pelaajat, olkaa hyvät. Suski ja Hanna, juuri näin. 5 yleisintä vastausta haetaan. Siitä se tuli se ääni ja nyt lähdetään. Tuplapisteet pelissä siis. Kysymys kuuluu. Mainitse tapa, jolla kerätään rahaa hyväntekeväisyyteen. Suski. Konsertti. Konsertti, 100 ihmistä sanoo. Ei muuten mahtunut joukkoon mikään konsertin järjestäminen. Hanna, tapa, jolla kerätään rahaa hyväntekeväisyyteen. Huutokauppa. Huutokauppa, 100 ihmistä sanoo. Ei sekään mene läpi. Mennään salin puolelle. Jouni, tapa, jolla kerätään rahaa hyväntekeväisyyteen. Rahankeräys. Rahan keräys. Miten se tapahtuu, Jouni?
Ihan ovelta ovelle. Ovelta ovelle rahankeräys sanoo Jouni ja 100 ihmistä sanoo keräyslista ovelta ovelle. Nyt ollaan tarkkoja. Mika, jos löydät yleisimmän vastausvaihtoehdon, niin saatte pelivuoro. Eli tapa, jolla kerätään rahaa hyvän tekeväisyyteen. Myymällä tavaroita. Myymällä tavaroita. Miten se tapahtuu? Ihan vaikka netin kautta. Vaikka netin kautta. Myymällä tavaroita. 100 ihmistä sanoo. Myyjäiset menee läpi, mutta ei riitä pelivuoron saantiin. Eli Suski, pelaatte, passaatte? Pelataan. Nyt mennään takaisin omille paikoille. Ja muistakaa, pelataan jo tuplapisteistä. Jouni vastasi jo ja Mari on vuorossa. Puhelinkeräys. Puhelinkeräys ja 100 ihmistä sanoo. No niin, asiaa. Jenni, onko sulla takataskussa jotain? Tapa, jolla kerätään rahaa hyvän tekeväisyyteen. Haastamalla toisia yrityksiä tai muuta. Haastamalla leikkiin tai peliin mukaan muita Jaa. Onko se haastekeräys jopa? En tiedä. Keksitty nimi. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti, vaikka kuinka yritettiin. Jukka. Ei tule muuta mieleen kuin bingo. Bingo. 100 ihmistä. Ei tullut bingo nyt, Jukka. Ja toisella puolella sisäpiiri miettimään ja Suski Median kautta. median kautta. Mitä? Radio, joku tämmönen. Että on ollut antakaa soittokonsertteja rahaa. ja tämmöisiä. Tässä on tilinumero. Niin. Se on joku Tämmönen musiikkitoiveohjelma tai joku tämmönen. toivekonsertti radiossa. No, ei voi muuta kuin yrittää. Toivekonsertti radiossa, 100 ihmistä. Ei se nyt osu millään. Ja Sini seuraavana. Kolehti. Kolehti, Mika. Rahapelit. Rahapelit, Hanna. Kadulla Lippaase. Kadulla Lippaaseen, Raisa. Lipaskeräys. Lipaskeräys ja Pipsa. Veikkauksen rahapelit. Veikkauksen rahapelit, 100 ihmistä. Se on rasti. Team Nisset, pisteet tulevat takaisin teille. Onneksi olkoon. Ja aika paljon on tullut ehdotuksia, mutta edelleen puuttuu vastaus numero 4. Kolehti. Kävi mielessä toisella puolella, Mika sanoi, kun numero 3. Katukeräys, oliko sekin? Ai että teidän kanssa. No. Mennään eteenpäin. Jäljellä on enää triplakysymys, triplapisteet peliin ja 4. pelaajat. Nyt on teidän vuoro. Hyvä, että tuli 2 miestä tähän. Mika, Jouni, tää on miehinen kysymys. Triplapisteet peliin, kuten sanottu, 5 yleisintä vastausta haetaan ja kysymys kuuluu. Mainitse jotakin, jonka ostamisesta mies nauttii. Jouni. Auto. Auto. 100 ihmistä sanoo. Kyllä Jouni tietää, mistä puhuu näköjään. Pelaattepa saatte takaisin omille paikoille. Team Nisset ja Mari seuraavana ehdottaa jotakin, jonka ostamisesta mies nauttii. Kalastustarvikkeet. Kalastustarvikkeet tuli mieleen. 100 ihmistä sanoo. Ei ollut 100 ihmisen mukaan 5 joukossa. Jenni, jotakin, jonka ostamisesta mies nauttii. Vaikka stereolaitteet. Stereot, 100 ihmistä sanoo. Musiikki kautta levy menee läpi. Jukka. Jotenkin tuli mieleen alkoholi. Jotenkin tuli mieleen alkoholi. Katsotaan. No onhan se siinä. Suski. Vaatteet. Vaatteet. Yllättävä vastaus. Vaatteet ja 100 ihmistä. Eihän se osunut. 2 rastia ruudussa, sisäpiiri taas kerran miettimään. Jouni, vielä kerran pelastan nyt ihmeessä. Jotakin, jonka ostamisesta mies nauttii. No urheiluvälineet. Urheiluväline. Ai. No katsotaan, onko sulla joku tarkempi mielessä? Tässä kävi kalastus. No siis ihan urheiluvälineet yleensä. Pikkasen Jouni nyt tarkenna. No jääkiekkovarusteet. Jääkiekkovarusteet ja 100 ihmistä sanoo. Kyllä se on rasti. Sisäpiiri, tulkaa takaisin. Triplassa ollaan ja Sini ehdottaa jotakin, jonka ostamisesta mies nauttii. Nainen. Nainen. Mika. Vene. Vene. Hanna. Moottoripyörä. Moottoripyörä. Raisa. Moottoripyörä. Ja Pipsa, ollaan tripla-kysymyksessä. Sinä annat sen ratkaisevan viimeisen vastausehdotuksen. Mä otan enemmistön vastauksen moottoripyörä. Motskari sieltä tuli. Sekö puuttuu? 100 ihmistä sanoo. Ei siellä nyt ollut mitään motskaria. Tiimissä triplapisteet teille, onneksi olkoon.
Pipsa, sä sanoit jossain vaiheessa, että sijoitusyhtiö, mutta teidän joukkue ei nyt saanut sijoitettua oikeisiin kohtiin, vai? Ei todellakaan. Ei ihan. Mutta siitä huolimatta, meillä puuttuu 2 vastausta. Numero 5. Naisten alusvaate. Ei ollut ihan itse nainen, vaan se alusvaate, jolla haluaa ehkä yllättää joskus. Ja numero 3. Miesten lehti. Siitä miehet tykkää näköjään. 100 ihmisen mielipide on tällainen. Kiitos kun kävitte. Keijolla tietysti jotain teillä valmiina. Ja hyvää jatkoa. Moi. Kiitos. Nuudeli. Sokoon vielä kerran Jenni ja muu joukkue. Helpotti. No mikäs yksi voitto sinne tänne. Hyvä. S-kierros edessä. 2 osallistuu. Ketkä? Minä itse ja sitten Suski. Suski. Ai naiset pelaamaan. Selvä. Kumpi aloittaa? Suski. Suski aloittaa ja Jenni, ole hyvä. Saat mennä kuuntelemaan musiikkia. Tule Suski. Sulla on, niin kuin hyvin tiedät, 15 sekuntia aikaa, kun olet ensimmäisenä vastausvuorossa, vastata näihin kysymyksiin. Jos et heti keksi hyvää vastausta, sano ohi, mennään eteenpäin, tulla sitten takaisin, jos aikaa jää. Ja aika juoksee siitä, kun olen esittänyt ensimmäisen kysymyksen. Ootko valmis? Joo. No sano nyt, että kyllä. Kyllä, totta hyvä. kai, totta Onnea kai. peliin. Kuuluisa kertomus, jossa on hevonen. Ratsu, Jotakin, mitä syöt grillijuhlissa. makkara, Joku, jonka nimessä on sana saari. saarsarja, Jotakin, joka tytöllä on nukkea varten. sänky, Jotakin jokaisessa pelastusveneessä. pelastusliivit, Päästiin Suski loppuun. Käännymme ympäri ja käymme läpi. Ensimmäinen kysymys. Kuuluisa kertomus, jossa on hevonen. Siihen vastasit. Ratsu. 100 ihmisestä. 0 sun kanssa samaa mieltä. Jotakin, mitä syöt grillijuhlissa. Se oli sun mielestä. Makkara 100 ihmisestä. 37 sun kanssa samaa mieltä. Ne on ilmeisesti suomalaisia nämä 100 ihmistä. Joku, jonka nimessä on sana saari. Siihen vastasit. Saarisarja. No, 100 ihmisestä 0 sun kanssa samaa mieltä. Jotakin, joka tytöllä on nukkea varten. Siihen sanoit. Sänky 100 ihmisestä 8 sun kanssa samaa mieltä. Pääsit vähän parempaa vauhtia. Numero 5. Jotakin jokaisessa pelastusveneessä oli. Liivit 100 ihmisestä 62. No, korvasit sen sillä viimeisellä. 107 pinnaa, saat mennä takaisin Jukan viereen jännittämään. Taulu tyhjäksi ja paikalle tulee sitten rouva vai neiti kapteeni, en tiedä nyt kumpi, mutta Jenni tulee. Rouvahan on. 20 sekuntia aikaa vastata samoihin kysymyksiin. Jos Suski on jo käyttänyt jonkun sun esittämän vastauksen, silloin kuuluu seuraava ääni. Se oli käytetty, keksi toinen ja nopeasti. Voi ohittaa ja tulla takaisin, jos aikaa jää, mutta en suosittele. Aika juoksee siitä, kun olen esittänyt ensimmäisen kysymyksen. Ootko valmis? Kyllä. Onnea peliin. Kuuluisa kertomus, jossa on hevonen. Ohi. Jotakin, mitä syöt grillijuhlissa. Makkara. Pihvi. Joku, jonka nimessä on sana saari. Seurasaari. Jotakin, joka tytöllä on nukkea varten. Sänky. Rattaat. Jotakin jokaisessa pelastusveneessä. Pelastusliivit. Pelastusrengas. Kuuluisa kertomus, jossa on hevonen. Peppi Pitkäs. Se oli niin rajalla, ettei pysty sanomaan, miten siinä kävi, mutta käännymme ympäri ja käymme läpi. 107 pinnaa siis puolessa välissä ja sitten ensimmäinen kysymys. Kuuluisa kertomus, jossa on hevonen. Siihen sanoit. Peppi ja se ehti mukaan. Oikein hyvä ja 100 ihmisestä 4 sun kanssa samaa mieltä. No, se on parempi kuin 0. Yleisin vastaus musta ori 21. Jotakin, mitä syöt grillijuhlissa, oli makkaran jälkeen pihvi 100 ihmisestä 15. Oikein hyvät kakkospisteet siinä. Joku, jonka nimessä on sana saari, oli sun mielestä Seurasaari ja 100 ihmisestä 5 sun kanssa samaa mieltä. Yleisin on Martti Ahtisaari 25. Eipä tullut mieleen. Onhan hän vaihtunut jo. Jotakin, joka tytöllä on nukkea varten, oli sängyn jälkeen rattaat 100 ihmisestä 11 sun kanssa samaa mieltä. Ja yleisin on vaatteet tietysti 42.
Jotakin jokaisessa pelastusveneessä. Siinäkin menee päällekkäin, mutta Livien jälkeen sanoit rengas ja 100 ihmisestä 13 pelastusrenkaan takana. 155 pinnaa ja tulkaa kaikki. Tulkaa. 15 S-arpaa, hyvät nisset. Mutta se tietää, että tulette jatkoon. Tervetuloa silloin. Tervetuloa mukaan teki seuraavalla kerralla. Moi. Voitto kotiin! Tänään kysymyksillä koreasti pistämässä Puikeat Tammiset. Vastaan yhtenäinen Team Nisset. Nisseillä ja nasseilla tai ilman. Ole hyvä, Nikkee Nexus 2 Linnell. Kaikille tuttu peli. Voitto kotiin lähtee. Hyvää iltaa kaikille ja kapteenit, tervetuloa. Soili ja Jenni. Tämä on toinen peli teille, eikö ookin? Hyvä. Ja toinen jää pihalle taas sitten tämän jälkeen. Se on karua peliä. 5 yleisintä vastausta me haetaan. Pidetään mielessänne 100 ihmistä koko matkan, eikö vain? Ja sitten lähtee. Mainitse haukkuma-sana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Soili. Tumpelo. Tumpelo. 100 ihmistä sanoo. Ei ole muuten joukossa mukana ollenkaan. Jenni yrittää. Siis haukkumasana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Idiootti. Idiootti. Aika voimakas on. Mitä sanoo 100 ihmistä? Siellä 2 on idiootti ja imbesilli. Pelaatte, passaatte. Pelataan tää tuttua. Selvä. Mennään takaisin omille paikoille. Ja Team Nisset. Ette kai te nyt mitään imbesillejä ole kuitenkaan. Ei. Mistä tuutte? Espoosta. Espoosta, ja tää on nyt sitten minkälainen joukkue? Joo, eli meitä yhdistää yhteinen yritys. Yritys yhdistää. YY. Mukana, joo. Meillä on sama kokoonpano kuin viimeksi. Aivan. Eli mun nimi on Jenni. Kyllä. Vieressäni mulla on Jukka. Moi Jukka. Moi. Sitten on Suski. Moi Suski. Jouni. Moi Jouni. Ja Mari. Moi Mari. Se on siinä. Tervetuloa peliin kaikki ja sitten Jukka jatkaa. Ensimmäinen kysymys siis. Haukkuma-sana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Tyhmä. Tyhmä. Selkeästi näin. 100 ihmistä sanoo. Tyhmä siellä 1. Kyllä. Ja sitten Suski. Haukkuma-sana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. En keksi muuta kuin vammainen. Vammainen. Aika syyttävä. 100 ihmistä sanoo. Ei ole vammainen nyt tuolla. Se on rastia. Aika rumasti sanottu kyllä, että voidaan ehkä iloita siitä vähän, ettei se olekaan mukana. Jouni, haukkumasana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. No tähän kohtaan taukki. Taukki. 100 ihmistä sanoo. Ei sekään. Tammiset, laittakaa päät yhteen, menkää miettimään rauhassa, sillä Mari vielä yrittää. Haukkumasana, Mari, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Tollo. Tollo. Oliko niin, että hyvissä herroissa niin Paukku sanoi, että tollo, senkin tollo. Jenni, haukkumasana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Vähäälyinen. Vähäälyinen. 100 ihmistä sanoo. Ei ole mukana, se on jo 3. rasti. Ja Tammiset, tulkaa takaisin. Sirkka ehdottaa siis haukkumasana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Älykääpiö. Älykääpiö. Sanni. Aasi. Aasi. Sini. Daiju. Daiju. Emma. Älykääpiö. Älykääpiö. Soili. Älykääpiö. Älykääpiö. 100 ihmistä sanoo. Ei ole mukana. Team Nisset saa pisteet. Onneksi olkoon. Ja paljastetaan puuttuvat vastaukset. Numero 5. No nyt tulee. 3 pistettä on saanut pöllö, pöljä, nuija, hölmö. Ja numero 4. Ääliö, 6 pinnaa näistä. Ei ollut kovin helppo kysymys. Vaikka kyllä niitä löytää silloin kun pitää. Mutta me mennään eteenpäin. Otetaan toinen kysymys. Toiset pelaajat, tulkaa. Emma ja Jukka. Ja meillä on toinen kysymys tässä. 5 yleisintä vastaustahan me haetaan, niin kuin tiedätte, käsi on tiukasti merkin päällä ja sitten lähtee.
Mainitse Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Emma. Ruotsi. Ruotsi, läheltä haetaan. 100 ihmistä sanoo. Ruotsi on siellä 4 ja onhan se kaunis maa. Kyllä näin, kieltämättä. Jukka, Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Irlanti. Irlanti, näin sanotaan. En ole itse käynyt. Ootko Jukka? En minäkään. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Ei kelpaa. Emma, pelaatte. Mennään takaisin omille paikoille, punaisten puolelle. Ja Tammiset. Soili, haluaisitko kertoa teidän joukkueesta jotain? No, me olemme perhejoukkue. Meillä on sisarukset ja meidän tyttäremme. Selvä. Tulemme Säkylästä. Säkylästä, selvä. Kerro kuitenkin, ketkä sulla on mukana. Tässä vieressä on Emma. Me sanottiin jo moi, mutta sanotaan vielä moi Emma. Emman vieressä on Sini. Moi Sini. Terve. Sini vieressä on Sanni. Moi Sanni. Terve. Ja Sanni vieressä on Sirkka, jota ilman tällä joukkueella ei olisi ollenkaan näin hauskaa. No se on hyvä juttu. Tervetuloa kans Sirkka ja tästä se sitten lähtee. Eli Emma kävi tuolla ja nyt on Sinin vuoro sitten. Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Mennään Norjaan. Ai sä uskot Norjaan. Ja 100 ihmistä sanoo. Siinä se on siellä 1 ja kyllä se on kaunis. Kieltämättä. Ei tarvitse kauemmas mennä, jos sitä hakee. Sanni, Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Islanti. Islanti. Pohjoismaissa pysytään tiukasti. 100 ihmistä sanoo. Kyllä siellä on kuumat lähteet ja aika erikoinen maasto muutenkin. Sirkka, Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Sveitsi. Sveitsi. Sinne Alpeille niinkö nautiskelemaan auringosta. 100 ihmistä sanoo. Sveitsi on! 100 ihmisen jäljellä ollaan aika tiukasti. Soili, Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. No Tanska. Oisko Tanska? Toivon näin. 100 ihmistä sanoo. Ei nyt kaikkia Pohjoismaita on kuitenkaan päästetty mukaan tähän, mutta Emma yrittää vielä. Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Kanada. Kanada. Ainakin on tilaa. Joillekin. 100 ihmistä sanoo. Kanada ei pääse joukkoon mukaan. Team Nisset, menkää miettimään. Ja Sini vielä yrittää vielä kerran. Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Uskaltaiskohan pistää Itävalta? Itävalta siinä Sveitsin vieressä. Onko näin? 100 ihmistä sanoo. Sillä saa 3. rastin ruutuun ja sitten Team Nisset, tulkaa takaisin. Mari ensimmäisenä ehdottaa. Toinen kysymys meillä tässä. Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Uusi-Seelanti. Uusi-Seelanti, Jouni. Espanja. Espanja, Susa. Kiina. Kiina, Jukka. Ranska. Ranska ja Jenni. Mitä luulet, että 100 ihmistä? No mä sanon Ranska. Sä sanot Ranska. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Ei maistu Ranskan leipä tänään. Onneksi olkoon, Tammiset saa pisteet ja sitten paljastaa puuttuva vastaus numero 5. Italia. Tämä on 100 ihmisen mielipide. Ja sitten pistetilanne. Team Nisset 52 pinnaa. Ja Tammisilla pikkasen enemmän 61 pistettä. Aika tasainen alku. Katsotaan miten tässä käy, kun heitetään peliin tupla- ja tripla-kysymykset. Aivan hetken päästä. Tervetuloa takaisin. Ollaan siis puolessa välissä, mennään tuplakysymykseen, ollaan hetken verran lapsellisia, otetaan duelliin Suski ja Sini, tulkaa. Tarkoitan vaan, että meillä tulee lapsikysymys. Sini ja Suski siis. Tuplapisteet peliin, 5 yleistä vastausta haetaan. Ja sitten, mainitse askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Sini. Saksilla leikkaaminen. Saksilla leikkaaminen. Eikö se ole periaatteessa jopa päinvastoin, että ne haluaisi leikata kaikkia sormia pois äkkiä, jos ei vanhemmat ole siinä vieressä, mutta saksilla leikkaaminen 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Kyllä mä höpötän turhia, hei. Suski, mitä sanot? Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Siivoaminen. Siivoaminen 100 ihmistä sanoo. Kyllä, siivoaminen. Sen jälkeen kun on leikannut, niin paperit lojuu kaikkialla. Mennäänkö pelaamaan? Mennään takaisin omille paikoille. Sinisten puolelle mennään Team Nisset ja sitten Jouni jatkaa tästä. Tuplakysymys Jouni. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. No sehän on roskien vieminen. Roskien vieminen. 100 ihmistä sanoo. Sun kanssa samaa mieltä on kyllä ainakin 4 ihmistä, että mahtuu joukkoon. Mari, askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Tiskaaminen. Tiskaaminen.
Jos ei ihan pienistä ole kysymys, koska nehän lähtisi aina tiskaamaan oikein viimeisen päälle. Tiskaaminen 100 ihmistä sanoo. Tiskaaminen siellä 2. Jenni, askari, jonka tekemistä lapset inhoavat? Hampaiden pesu. Hampaiden pesu. Olet oikeassa, mutta mitä sanoo 100 ihmistä? Tämähän menee nyt ihan niinku raiteita pitkin. Jukka, 1 puuttuu. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat? Pyykinpesu. Pyykinpesu. Voiko niitä laittaa edes pesemään? Eihän niitä läikkyä saa sillä tavalla pois, Jukka, jos ihan rehellisiä ollaan. Mutta mitä sanoo 100 ihmistä? Kyllä se rasti on, mutta Suski yrittää vielä kerran. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat? Nukkumaan meneminen. Nukkumaan meneminen. 100 ihmistä sanoo. Ei sekään nyt. Tammiset, menkää miettimään. Jouni, vielä kerran pääset yrittämään. Nyt on ryhti hyvä. Katsotaan. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat? Pukeminen. Pukeminen. 100 ihmistä sanoo. Ai, rasteja 100. Tammiset, tulkaa takaisin. Sirkka, sulla on kokemusta, eiks vaan? Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat? No, hiustenpesu. Hiustenpesu. Sanni? Peseytyminen. Peseytyminen. Sini? Pukeminen. Pukeminen tuli äsken. Emma? Peseytyminen. Peseytyminen ja Soili? Peseytyminen. Sä luotat sun joukkueesi demokraattisesti ja 100 ihmistä sanoo. Se on rasti! Team Nisset saa nämä pisteet. Onneksi olkoon, Jenni. Vielä tuplana ja sitten katsotaan. Puuttuva vastaus numero 4 on... Läksyt, hyvät ihmiset. Ei tullut mieleen. Mennään triplakysymykseen, otetaan 4. iloiset pelaajat, tulkaa. Mä asetan jo vaatimuksia tässä vaiheessa. Iloiset 4. tässä. Nyt pitää hymyillä koko matka. Sanni, Jouni, nyt lähtee. Triplapisteet pelissä. 5 yleisintä vastausta me haetaan ja kysymys kuuluu. Mainitse joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Jouni. Isä. Isä. 100 ihmistä sanoo. Siinä menee sekä äiti että isä. Sijalla 3. Sulle jää, Sanni, pari mahdollisuutta saada pelivuoro teidän joukkueelle. Joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Opettaja. Opettaja. Tätä me vaaditaan. 100 ihmistä sanoo. Opettaja sijalla 4, eli Jouni, pelaatte, passaatte. Pelataan. Teidän puolelle mennään ja takaisin omille paikoille. Ja sitten Team Nisset. Teillä on tripla kysymys ja tripla mahdollisuus saada pisteitä tässä nyt ikään kuin. Mari, joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Tuomari. Tuomari. 100 ihmistä sanoo. Tuomari. Onko muuten, Mari, jääkiekko tuomari vai mikä tuomari oli? Mikä tahansa. Mikä tahansa on aivan oikein. Siinä menee sekä juristituomari että vaikka jääkiekkotuomari sitten, pelituomari. Jenni, joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Poliisi. Poliisi. No, kyllä se olisi aika kivaa. 100 ihmistä sanoo. Poliisi siellä 5. Hymy hyytyy toisella puolella. Ollaan hyvin lähellä. Ollaan aivan loppusuoralla. Jukka, se on susta kiinni. Sinäkö ratkaiset tämän nyt? Joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Esimies. Esimies. Sekö puuttuu? 100 ihmistä sanoo. Ei! Ehkä hän suosii naisia, tämä esimies, Jukka. Suski. Joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Eikö se muuta kuin palomies? Palomies. Eikö hän on niinku enemmän meidän kuin tulen puolella kuitenkin? 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Tammiset, menkää miettimään, nyt on varastaminen lähellä. Ja Jouni vielä kerran, se on susta kiinni. Aivan selkeästi, susta kiinni. Joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Kaveri. Kaveri. Eiku sun puolellahan se pitää olla. Kaveri, puolueeton onko? 100 ihmistä sanoo. Ei! Tammiset, tulkaa takaisin. Nyt nousee jännitys. Nyt nousee valtavasti. Sirkka, joku, jonka tulisi aina olla puolueeton. Äiti. Äiti on siellä vanhempien No muodossa. kuule, ei aavistustakaan. Ei aavistustakaan, Sini. No isovanhemmat. Isovanhempiin turvaudutaan nyt. Emma. Lääkäri. Lääkäri. Soili, nyt olet vähän yksin. Niin olen. Vaikka kehuit alussa, että hyvä on joukkue ja nyt jättävät sut yksin tällä tavalla. Mikä tämä nyt on? Jaha. Isovanhemmat. Sä luotat niihin No isovanhempiin. se on nyt pakko, kun Sä ne tiedät, että en tämä keksi. ei ole kovin kova valtti nyt ei tämä. olekaan, mutta kun en keksi mitään muuta. En minä tiedä, mitä siellä piilee, mutta 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Team Nisset vie triplapisteet. 4-2-1 on lopputilanne.
Tällä puolella jäädään 61. Ei voi muuta sanoa kuin, että itku kurkussa paljastetaan puuttuva vastaus. Numero 2. Presidentin tulisi olla, ja ihan konkreettisestikin siinä mielessä, että ei saa kuulua mihinkään puolueeseen. Eihän. Näin, sen me tiedämme. Ei muuta kuin kiva kun kävitte, hyvää jatkoa teille, Keijolla tietysti jotain ja moi. Moi. Hävin! Onneksi olkoon, Jenni. Pääsette heti pelaamaan S-peliä. Tuolla lukee 91. Saadaanko kasaan 92 pinnaa, Jenni? Totta kai. Totta kai. Kenen avulla? Tai keiden avulla? Jukka ja Mari. Jukka ja Maria. Kumpi aloittaa? Minä. Okei, miehet aina menee diskoon. Eikö se ole niin, Jukka? Ole hyvä. Saa mennä. Mari, tuu, nyt mennään. Oho. Koukkaat tota kautta ihan törkeästi. Kyllä. No, jos sä näin haluat, niin tee sit niin. Hyvä, sä muistat säännöt. Joo. Ei tarvitse toistaa. Ei muuta kuin onnea peliin. Kiitos. Kuuluisa ulkomailla asuva suomalainen. Häkkinen. Kouluaine, joka vaatii erillisen tilan. Liikunta. Tomaatin lisäksi jotain spagettikastikkeessa. Sipuli. Liikuntaharrastus, jonka suosio on kasvanut valtavasti. Ratsastus. Eläin, joka purisi ruokkivaa kättä. Kissa. Uskotko siihen? Kyllä meidän kissa aina. Se tuli kyllä kuin apteekin hyllyltä, mutta katsotaan tää pistepuoli sitten tämän jälkeen. Ensimmäinen kysymys kuuluisa ulkomailla asuva suomalainen oli Häkkinen. Ilmeisesti Mika Häkkinen, eikä mun naapuri Häkkinen. Eihän. Ja 100 ihmisestä 43. Sun kanssa samaa mieltä. Aikamoinen aloitus. Kouluaine, joka vaatii erillisen tilan, oli kysymys numero 2, johon vastasit. Liikunta. 100 ihmisestä 38. Ja me ollaan turvallisesti maalissa jo tavallaan. Numero 3. Tomaatin lisäksi jotain spagettikastikkeessa. Siihen vastasit. Sipuli. 100 ihmisestä 2 sun kanssa samaa mieltä. Nyt hyyty. Numero 4. Liikuntaharrastus, jonka suosio on kasvanut valtavasti, oli ratsastus. 100 ihmisestä 0 sun kanssa samaa mieltä. Vähän, no. Eläin, joka purisi ruokkivaa kättä. Kysymys numero 5, johon vastasit. Kissa. 100 ihmisestä 2 sun kanssa samaa mieltä, mutta 85 on oikein hyvä piste tulos siinä. Saat mennä Jennin viereen, laittaa taulu tyhjäksi ja sitten tulee herra Jukka. Muistaako Jukka säännöt? Ei tarvitse toistaa. Muistaa. Oikein hyvä. Onnea peliin. Kuuluisa ulkomailla asuva suomalainen. Mika Häkkinen. Keke Roosberg. Kouluaine, joka vaatii erillisen tilan. Käsityöt. Tomaatin lisäksi jotain spagettikastikkeessa. Sipuli. Ohi. Liikuntaharrastus, jonka suosio on kasvanut valtavasti. Sauvakävely. Eläin, joka purisi ruokkivaa kättä. Käärme. Tomaatin lisäksi jotain spagettikastikkeessa. Ja plin. Käännymme ympäri ja käymme läpi. 85 lukee siinä, eikö se ole rauhoittava tekijä, eikö se olekin, Jukka? Kyllä. Ensimmäinen kysymys, kuuluisa ulkomailla asuva suomalainen. Siihen sanoit ensin Häkkinen, sen jälkeen Keke Roosberg. 100 ihmisestä 2 sun kanssa samaa mieltä. Numero 2, kouluaine, joka vaatii erillisen tilan, oli sun mielestä käsityöt. 100 ihmisestä 13 sun kanssa samaa mieltä. Hyvät pisteet tuli teille. Yhteiset pisteet siis. Numero 3, tomaatin lisäksi jotain spagettikastikkeessa. Siihen sanoit ohi sipulin jälkeen, näin se meni. Yleisin siinä on kuitenkin jauheliha 43. Numero 4, liikuntaharrastus, jonka suosio on kasvanut valtavasti, oli sauvakävely. 100 ihmisestä 51, ja kyllä olet oikeassa, Jukka, näin se on. Numero 5, eläin, joka purisi ruokkivaa kättä. Siihen sanoit käärme. 100 ihmisestä 13. Kuka niitä ruokkii sitten? No, krokotiili 18, yleisin vastaus. 164 on lopputulos ja sehän riittää. Ja tulkaa kaikki. Team Nisset pääsee jatkoon. Sen takia näemme näin paljon iloisia naamoja. Hyvä, me nähdään. Onnea vielä kerran. Me nähdään. Moi.
Seikkailukeskus. Vastaan aamuiset Team Nisset. Joka kerta voittajan selvittää Nikke Saletti Satsi Linnell. Oikein hyvää iltaa, hyvät katsojat. Tervetuloa mukaan. Voitto kotiin käynnistyy. Kapteenit, olkaa hyvät. Petteri ja Jenni. Hieman vakavamman oloisia kuin viimeksi. 3. peli teillä edessä ja 5 yleisintä vastausta haetaan jokaiseen kysymykseen, kuten aina sanon. Pitäkää mielessänne 100 ihmistä koko matkan. Ensimmäinen kysymys. Mainitse vaatekappale, jonka pitämistä lapset inhoavat. Petteri. Pipo. Pipo, 100 ihmistä sanoo. Päähineet menee kaikki. Lieri Hattukin siinä samalla. Jenni. Tasan 1 mahdollisuus saada pelivuoro teidän joukkueelle. Vaatekappale, jonka pitämistä lapset inhoavat. Lapaset. Lapaset, 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Petteri, pääsette pelaamaan. Pelataan. Mennään takaisin omille paikoille. Punaisten puolelle mennään. Ja seikkailukeskus, mistä päin olitte? Kuopiosta ja meillä on retkeilyn ja seikkailun erikoismyymälä. Näin se oli, näin se oli. Ja jengissä mukana tänään on? Kalevi, meidän metsähoitaja. Terve Kalevi. Terve. Ossi, tupla Ossi. Terve Ossi. Ilkka on meidän lihatiskin vastaava. Moi Ilkka. Ja Markku hoitaa maitokylmiä. Moi Markku. Tää on hieman nyt, no jaa, mä en kommentoi tätä esittelyä, se menee näin. Eli Petteri vastasi ja Kalevi jatkaa. Ensimmäinen kysymys siis. Vaatekappale, jonka pitämistä lapset inhoavat. Kurahousut. Kurahousut. Kyllä me inhottiin, mutta mitä sanoo 100 ihmistä? Kyllä kuravaatteet on siellä 1, Kalevi tietää. Ossi. Villahousut. Villahousut. Suoraan ihoa vasten, se on poikaa. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti! Ilkka. Vaatekappale, jonka pitämistä lapset inhoavat. Pitkät kalsarit. Pitkät kalsarit. 100 ihmistä sanoo. Sekin on rasti! Team Nisset, menkää miettimään tässä vaiheessa. Saatatte päästä varastamaan. Se on Markusta kiinni nyt. Kumisaappa. Kumisaappaat. 100 ihmistä sanoo. Mulla oli semmonen mielikuvitus, että ne rakastaa suoraan näitä kumisaappaita, mutta ei ole ainakaan 5 joukossa. Jukka, vaatekappale, jonka pitämistä lapset inhoavat. Puku. Puku. Jouni. Vaipat. Vaippa. Susan. Sukkahousut. Sukkahousut. Mari. Villasukat. Villasukat ja Jenni. Kääk. No mä sanon toppavaatteet. Toppavaatteet tulee yllättäen kapteenin suusta ja 100 ihmistä sanoo. Se on rasti! Seikkailukeskus saa ensimmäiset pisteet. Pistetili on auki. Onneksi olkoon ja paljastetaan. Oliko tämä nyt näin vaikea? Puuttuva vastaus numero 5. Mekko kautta hame. Ehkä se on poikien mielipide tää sitten. Numero 4. Sukkahousut. Kävi teillä mielessä Nissen puolella. Ja sitten numero 3. Juhlavaatteet, solmio, joku sanoi puku toisella puolella, mutta no, skarpataan hieman. Mennään toiseen kysymykseen ja toiset pelaajat, olkaa hyvät. Kalevi ja Mari. Jos löydettäisiin nyt sitten vähän enemmän kuin 2 vastausta sieltä tällä kertaa. Katsotaan, 5 yleistä vastausta me haetaan ja toinen kysymys tänä iltana. Mainitse jotakin, jota jokainen nainen haluaa. Mari tietää. Miehen. Miehen. Hän haluaa, 100 ihmistä sanoo. Siellä 2 on mies. Kyllä. Kalevi, sulle jää kuitenkin toi huippuvastaus tuonne nyt. Jotakin, jota jokainen nainen haluaa. Uudet kengät. Uudet kengät. Imelda Markkos nousee pintaan ja 100 ihmistä sanoo. Ei muuten ole mukana, vaikka vastaus on mun mielestä kyllä loistava. Mari, pelataanko? Pelataan. Mennään takaisin omille paikoille. Me mennään sinisten puolelle ja Team Nisset. Mistä päin tulitte, Jenni? Pääkaupunkiseudulta. Selvä. Ja teitä yhdistää mikä asia? No me ollaan edelleen kaikki töissä Senilsenillä. Aivan. Ja mukana porukassa tänään? Eikä mun nimi on Jenni. Joo. Vieressäni mulla on Mari. Vielä kerran moi Mari. Moi. Sitten on Suski. Moi Suski. Terve. Sitten Jouni. Terve Jouni. Moi. Ja viimeisenä Jukka. Moi Jukka. Moi. Ja Suski sitten vastaa seuraavana. Jotakin, jota jokainen nainen haluaa. Koruja. Koruja. Pitäisikö tarkentaa? Timantteja. Timantteja nainen haluaa. No Timanttikoruja. ainakin sen yhden laulun mukaan se on näin, mutta mitä sanoo 100 ihmistä? Diamonds are girl's best friend. Forever. Jouni, jotakin, jota jokainen nainen haluaa. Rahaa. Rahaa. Rahaa.
100 ihmistä sanoo. Kyllä raha siellä 3. Kyllä. Jukka. Lapsen. Lapsen. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti yllättäen. Ei vaan nyt sitten mahdu 5 joukkoon tänään. Jenni, vielä kerran jotakin, jota jokainen nainen haluaa. Kukkia. Kukkia. Pidetään mielessä. Hyvät miehet ja 100 ihmistä sanoo. Vastaus on siinäkin hyvä, mutta rasti tulee ruutuun ja 2 rastia tarkoittaa, että seikkailukeskus menee miettimään. Mari. Rakkautta. Rakkautta, niin pelkkä mies ei välttämättä riitä. Pitäisi saada rakkauttakin ja rahaa ja kaikkea pitää saada, mutta rakkautta 100 ihmistä. Kyllä, rakkaus sijalla 5. Suski, sulle jää toi viimeinen nyt tuolla. Löydätkö sen sieltä jotakin, jota jokainen nainen haluaa? Ainakin halusin auton. Auton! Siksikö sä tulit tänään, niinkö? 100 ihmistä sanoo. Auto ei ole sijalla 4, vaan siellä on jotain muuta jemmassa. Markku ehdottaa ensimmäisenä siis jotakin, jota jokainen nainen haluaa. Ura. Ura. Ilkka. Suklaa. Suklaa. Ossi. Elämän. Elämän. Kalevi. Aivan varmasti uusi käsilaukku. Uusi käsilaukku kenkien jälkeen, niinkö? Ja Petteri. Se on aika lähellä lapsia, mutta kokeillaan perhettä. Perhe. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Team Nisset saa pisteet. Sägällä voi sanoa. Tuli onnen kautta. Me paljastetaan tämä kiinnostava vastaus numero 4. Kauneutta nainen haluaa kyllä ilman muuta. Seikkailukeskuksella 47 pinnaa. Ei terveyttä vaan kauneutta, joo. Team Nisset 64. Ja tässä ollaan tasan puolessa välissä. Me jatketaan kohta tuplalla ja triplalla, joten pysykää mukana. Tervetuloa takaisin. Me tullaan siis tuplakysymykseen ja nyt tarvitaan sitten vähän enemmän asiantuntemusta. Jätetään viihde sikseen ja sitten kolmannet pelaajat, tulkaa. Ossi ja Suski, tuplapelaajat meillä tänään. Käsi on tiukasti merkin päällä. 5 yleisintä vastausta me haetaan ja kuten sanottu, tämä on hieman, sanotaanko, teknisempi kysymys. Nyt Suski innostuu aivan valtavasti mun vieressä. Oikein hyvä, nyt lähtee. Mainitse jotakin, jossa on pyörivät siivet. Ossi. Helikopteri. Helikopteri hän sanoo ja 100 ihmistä sanoo. Helikopteri siellä 1, Ossi tietää. Ossi on hyvässä vedossa, pelataanko? Passataan. Te passaatte. Suski, nyt mennään takaisin omille paikoille ja nyt mennään. Annetaan palaa. Jouni, hiki nousee otsaa Jounilla. Nyt oli tekninen kysymys. Tupla, jotakin jossa on pyörivät siivet. Pesukone. Pesukone. No, 100 ihmistä sanoo. Mä en tiedä minkälainen pesukone sulla on, mutta rasti se on ainakin. Jukka. Partakone tuli mieleen. Partakone tuli mieleen. Se repii aika pahasti. No, katsotaan, 100 ihmistä sanoo. Ei, se on toinen rasti. Seikkailukeskus miettimään. Ja sitten on Jenni vuorossa. Jotakin, jossa on pyörivät siivet. Tuuletin, se on ilmastointilaite. Ilmastointilaite, tuuletin hän sanoo ja 100 ihmistä sanoo. Se nousee sieltä 4. Siellä se on kattotuuletin tai pöytätuuletin tai mikä se nyt on sitten. Mari, jotakin jossa on pyörivät siivet. Lentokoneen moottorissa. Lentokoneen moottori. Niin, jos se on potkurikone, niin. 100 ihmistä sanoo. Lentokone nousee sieltä toisella puolella, mietitään kipeästi. Ja Suski. Hiusten kuivaaja. Hiusten kuivaaja. No kyllä sieltä jotain ilmaa tulee, enkä tiedä minkä avulla tasan tarkkaan, mutta 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Ja nyt pääsee sitten seikkailukeskus pelaamaan, vaikka eivät halunneetkaan alun perin. Markku, jotakin jossa on pyörivät siivet. Olisiko hydrokopteri? Hydrokopteri, Ilkka. Hyrrä. Hyrrä, Ossi. Silmälasit. Silmälasit, Kalevi. Da. Petteri. Nyt on vaikea. Sanotaan
Kantosiipialus. Kantosiipialus. 100 ihmistä sanoo. Se on rasti. Team Nisset saa pisteet. Tuplana onneksi olkoon. Tää oli nyt hieman erikoinen. No, katsotaan. Numero 5 on siipiratasalus. Ja numero 2. Tuulimylly, vanha kunnon. Me mennään eteenpäin. Tartutaan triplakysymykseen. 4. pelaajat, olkaa hyvät. Kuten sanoin mainoskatkon jälkeen, niin meillä on hieman erikoisempia kysymyksiä. Nyt tripla onkin sitten todella tarkka. Mennään, sanotaanko, karkeasti sanottuna historian puolelle, näin voisi sanoa, auttamatta teitä mitenkään. Jouni, Ilkka, triplapisteet pelissä. 5 yleisintä vastausta me haetaan ja nyt lähtee. Mainitse joku, joka oli läsnä viimeisellä ehtoollisella. Ilkka. Jeesus. Jeesus, 100 ihmistä sanoo. Kyllä, siellä 1. Pelaatte, passaatte. Mennään takaisin omille paikoille. Ja sitten on Markku vuorossa ja silmät loistaa ja paistaa niin, että onko tiedossa joku, joka oli läsnä viimeisellä ehtoollisella? Se leipä oli. Leipä oli läsnä? Joo. Niin no, jos sillä on sielu sillä, tai sydän, en mä tiedä. No, 100 ihmistä sanoo leivästä. Se on rasti. Petteri. Apostoli Paavali. Apostoli Paavali, 100 ihmistä sanoo. Ei tainnut olla. 2 rastia ruudussa Team Nisset. Kalevi, joku, joka oli läsnä viimeisellä ehtoollisella. Ja kyllä sillä varmaan oli ainakin Juudas. Juudas. 100 ihmistä sanoo. Juudas oli siellä. Oli kyllä oikeasti ja oli myös 100 ihmisen mielestä. Ossi, joku, joka oli läsnä viimeisellä ehtoollisella. Abraham. Abraham. Hän tuli kaukaa. 100 ihmistä sanoo. Se on 3. rasti. Ja sitten pääsee Team Nisset todistamaan. No ja, ei mitään. Jukka, joku, joka oli läsnä viimeisellä ehtoollisella. Vanhasta uskontotunnilta tuli mieleen Juudas Iskariot. Juudas on siellä toisella. Se olikin jo. Jouni. Markus. Markus. Suski. Brutus. Brutus. Mari. Johannes. Johannes. Jenni. Matteus. Matteus. Aika jännä paikka, koska jos olet oikeassa, teille tulee triplapisteet. Jos olet väärässä, niin ja 100 ihmistä sanoo. Se on seikkailukeskus, joka saa triplapisteet. Ja oliks tää liikaa nyt tää? Ois saanut olla viihteellisempi kysymys, niinkö? Aivan. Me paljastetaan tässä vaiheessa joka tapauksessa. Kyllä, näyttää vaikealta olleen. No niin, numero 5 on pappi. Ja numero 4. Johannes oli mukana. Ja numero 3. Pietari. Hyvät ihmiset, kiitoksia kun olitte mukana. Tämä tietää nyt kotiin lähtemistä ja heti voi sanoa. Keijolla jotain pientä teille, hyvää jatkoa, moi. Moi. Hävinnyt joukkue saa kotiin viemisiksi itämaisia makuja. This little sleeveless number